Koulutussopimus on semmoinen sopimus, mikä tehdään silloin, kun opiskelija lähtee hankkimaan osaamista työpaikalle tai vahvistamaan jo sen hetkistä osaamista. Eli se on niin kuin työpaikalla oppimista varten tehtävä sopimus, joka tehdään työpaikan ja sitten oppilaitoksen välille. Koulutussopimushan on yksi ajanjakso, jossa tosiaan hankitaan sitä osaamista, eli opiskelija menee työpaikalle, niin se aina suunnitellaan se työpaikalla oppiminen. Siinä on mukana opiskelija tietenkin itse, sitten on työpaikan edustaja, koulutuksen järjestäjä edustaja. Siinä katsotaan ensin yhdessä, että mitä opiskelija on opiskellut aikaisemmin ja mikä on sen hetkinen niin kuin osaamisen taso ja mihin pitäisi hankkia osaamista ja mitkä olisi sitten tavoitteet sille työpaikalla oppimiselle. Sitten lisäksi, jos tehdään siellä, osoitetaan osaamista, eli puhutaan näytöistä, niin ne kaikki kirjataan sinne HOKSiin. Ja tämä osa HOKSista, mikä koskee kyseessä olevaa työpaikkaa, niin se laitetaan sinne koulutussopimukseen sitten mukaan. HOKS on henkilökohtainen osaamisen kehittämisen suunnitelma, ja sehän päivittyy koko opintojen ajan. Ja tärkeänä siinä on vielä se tietenkin, että laitetaan ajankohta sinne HOKSiin, että minne tosiaan se sijoittuu se koulutussopimus ihan niin kuin aikajakson. Työpaikalla oppimista ohjaava kirjaa meillä Studenta Plus-järjestelmään valmiiseen sopimuspohjaan työpaikan nimen, eli yrityksen nimen, sitten työnantajan nimen, työpaikkaohjaajan nimen ja työpaikan yhdyshenkilön. Sitten sinne kirjataan ajankohta, eli milloin koulutussopimus alkaa ja milloin se päättyy. Se on aina määräaikainen sopimus. Sitten sinne kirjataan soveltava työaika, eli minkä pituisia päiviä opiskelija siellä työpaikalla tekee. Ja sinne voi lisätä myös ruokatauon. Vakuutukset on voimassa siitä lähtien, kun ne sopimukset on allekirjoitettu. Että se on hyvin tärkeä ohjaavan opettajan huolehtia siitä, että on allekirjoitukset, niin Redu vakuuttaa opiskelijat aina sen koulutussopimusjakson ajaksi. Sitten sinne kirjataan tavoitteet, eli mitä tutkinnon mihin tutkinnon osaan hankitaan sitä osaamista ja mitä työtehtäviä tähän tutkinnon osaan kuuluu ja mitä osaamista tosiaan hankitaan ja sitten mitä näyttöjä tai näytön opiskelija tekee siellä työpaikalla. Sitten sinne myös laitetaan työpaikan ja ohjaavan opettajan yhteydenpito, eli millä lailla ollaan yhteydessä sinne työpaikkaan. Eli vaihtoehtoja, että opettajathan käyvät ohjaavat opettajat työpaikalla, voi olla yhteydessä sähköpostilla, no tänä päivänä Teamsit ja Skypeit on kanssa siinä hyviä työvälineitä puhelimella, että niistä sovitaan. Sitten on muita sovittavia asioita, voi olla tämmöiset salassapito- ja kulkulupa-asiat, työvaatetusasiat. Ja sitten opettajan tehtävänä on myös varmistaa tämän työpaikkaohjaajan ohjaus- ja arviointiosaaminen. Ja sitten yleensä opettaja voi käydä sen itse, hoitaa siellä työpaikkaohjaajan kanssa ja käy läpi ammattitaitovaatimukset, tutkinnon perusteet ihan perinpohjaisesti, etenkin just niistä tutkinnon osista, mihin sitä osaamista hankitaan. Ja sitten siitäkin keskustellaan, että miten opiskelijalle esimerkiksi annetaan palautetta onnistumisesta, mutta se ei ole arviointi. Keskimäärin on vähän vaikea sanoa, koska koulutussopimus on aina opiskelijalähtöistä ja riippuu, että mitä osaamista, otetaanko sieltä tutkinnon osasta joku pieni palanen vai sitten otetaanko koko tutkinnon osa, hankitaanko osaaminen, niin se kyllä vaihtelee. Että kyllä ne yleensä lyhyimmät on ehkä semmoisia muutaman viikon ja sitten voi jatkua jopa useamman kuukauden. Mutta 1-5 päivää viikossa, että ne on ihan sovittavissa. Se opiskelee oikeastaan se opintosuunnitelma, se HOKSin mukaan.